Mikko Kokkonen, hieno taistelu Ikiomalla on päättynyt Jukurien 3-1 voittoon, ensimmäinen voitto tällä kaudella Jypistä, ja myös sinä pääsit maalaamaan taas pitkästä aikaa summaa papeli. No eka erä oli aika vaikea, kun jäätiin seisoo oman maalin taakse, ja Jyppi pelaa kyllä tosi hyvin tolppatrappia, niin sen kanssa oli vähän vaikeuksia alkuun, mutta sitten taas toka ja kolmas erä, kun ei menty enää sinne ja pysähytty, että tultiin pois ja avattiin nopeammin peliä, niin kyllä se sitten lähti. Niin, tuossa voi sanoa, että oltiin jopa paikoa aika purjeissa siinä ja Rajaniemi piti meitä aika hyvin pystyssä. No joo, kyllä oli vähän vaikeaa aina silloin tällöin, mutta hyvin jaksettiin taistella ja sitä kautta saatiin hyvä lopputulos. No, sä oot tällä viikolla urakoinut myös tuolla A-nuorissa ja huomennakin ilmeisesti peli on edessä. Miten on, painaako jaloissa? Ei paina ollenkaan, että kyllä nyt kun pelejä on, niin kyllä jaksaa pelata, että kyllä sen takia että tätä lajia harrastetaan, että pääsee paljon pelaamaan ja vielä A:lla on tosi tiukat pelit ja merkilliset pelit tänään ja huomenna, niin kyllä niin kuin hyvillä mielillä lähdetään taistelemaan. No, meidänkin liigajoukkueen ilme on piristynyt huomattavasti nyt kun liigan loppu lähenee, niin mistä näet, että mistä tämä johtuu, ollaan kaadettu tosi isoja joukkueita? En kyllä osaa nyt sanoa, että miksi tätä ei löydetty kyllä vielä sitten 2 kuukautta esim. Sitten, että silloin kun oli vielä mahkut vaikka mihin, mutta hyvä ilme on ollut ja hyvä fiilis on niin kuin joukkueessa, että tosi kiva kun kaverit vielä taistelee ja kaikki niin kuin haluaa voittaa, että kyllä tätä niin kuin voittamisen halusta tehdään. Niin, kuuluuko se tuolla kopissa, että nyt on hyvä meininki? No kyllä, se näkyy, että on semmoinen rento ja kaikki on omia itseä ja osaa niin kuin olla silleen hyvillä mielin mukana ja kyllä se on tosi kiva olla sitten siellä. No tosiaan niin kuin sanoit, että huomenna vielä sitten A-nuorilla on todella tärkeä pakkovoitto, jos meinaa jatkaa kevään pelejä, niin millä ajatuksin siihen huomiseen peliin? Voittoajatukset ei kelpaa mikään muu, että tänään niillä oli ollut aika tiukka peli ja harmittava tappio tuli sieltä, mutta huomiseen ladataan nyt akut ja lähdetään sitten täysillä mukaan. Ja sitten ladataan myös Ikioma täyteen yleisöä, eikö vaan? Kyllä, toivottavasti.